Pokémon era. Ok. Maika kiete tätä videota, koska täällä on punainen ruusu, niin kuin punainen ihanus. Tässä on tippa. Siis toi jalka. Niin. Ja toi on tomppa. Ja pokemoneja. Joo, ja pokemoneja. Ja... Pokemoneja. Mä heittelen. Tässä on meidän tyypit ja mä vaikka nyt aloitan. Okei, aloitan. Älä! Älä nyt naura, timppa. Kolme. Mä oon se kolmessa pokemon, mutta ei lähtenyt kutsinne varaan. Niin miksi mä käytän niitä lähes pahoitamalla? Näin! Mä maksan! Mä maksan kaija. Sä maksat sata. No niin, tuli tuhnu. No niin. Jolle ja jäi! Oh! Mit? Heti alussa mä sain tän! Heti oli Afrikan tähti. Heti eka! Mä voidaan julistaa jo se, että Jelena voittaa! Olipa ja, tää outoa. Ja tää oli maailman lyhyin. Meidän pitää löytää Meidän pitää löytää hevosen kenkä ja äkkiä. Ei. Mun vuoro. Ei. Mun pitää eka päästä kotiin. Niin se on helppoa. No niin. Pokemoneja metsästellään. Viis. Kuka haluu nähdä? Tompan Pokemon tyypin. Pokemon tyyppi tulee. Hei, sulla tuli 5. Niin. Päivä Tompa. Okei. Okay. Mulla. Ai joo. Tonne. Y-ka-ko-ne. Mä sanon itselleni päin. No niin. Ei sun tarvi maksaa, kun sä pääsit tasaluvulla. Tyhjää! Tyhjää. Maitoa. Nyt on Tompan buki. No niin, Tomppa Rooma. Okei, okay. En ole Roomassa. Enkä asu Roomassa. Tule. Mä asun... Okei, okay, en kerro paikkaa, koska joku varas voi häkkäröidä. Okei, okay, ei voi. Kaksi. Kaksi. Yksi, nolla. Eli kaksi. No ei minun bukini! Tää on niin helppoa. Tää on niin helppoa. Mä metsästän Pokemonia. No niin, mä voitin! Tää oli ihan sika lyhyt! Te voitte jatkaa, mä selvä niin kuin vain. Heippa tubetta on niin lyhyt. Ei tuu! Heippa, te vielä kahdestaan jatkattiin. Ai joo, mä jatketaan ja tuo hirviö, että saa luvan häippäsi. Missä se Afrikan tähti on? No, mä oon jo saanut sen. Okei, okay, mun ja toi Bihman pitää löytää hevoskenkä. Okei, okay, nyt sovitaan sille ja Pokemoneja. Minä etsin. Mä sekoitan tän ja laitan nää uudestaan. Niin Pokemoneja. Meidän pitää löytää se hevonen kenkä. Pokemoneja. Se, joka löytää hevonen kengän, voittaa. Pokemoneja. Metsästellään. Tämä kuulkaa jotain tuohon. No niin, aloitetaan. Te voitte Piiras, sun lempinimi nimi eli Piiras, niin aloittaa. Sä aloitat, niin se, joka löytää hevosen kengän, ja nyt toka erä alkaa minä, eli Toppa. Piiras, Piiras, joo. Piirakka! Mistä vitonen? Mä piilotin tämän tässä, niin nyt ei tiedä missä. Pokemoneja. Noniin, ja alkaa. Hevosen kenkä, nyt sun pitää päästä tonne sisälle! Kotiin, voi, sä voi. Martin, Vukisen lempinimi. Martti. Kuusi. Maksa. Ja. Maksa kakkaa. Maksan kakkaa. Ja sieltä tulee... Toimantin! Mä sain toimantin! Mä sain toimantin! Ja vältä mitä saa? 500. Ulla la. Money. Mitolla vaan noin vähän? 20 euroa. 200. Tämän tyypin nauru on ihan kaamee. La. Naura. Kuunnelkaa tuota ääntä! Silekkän! Munilla on kana ja kanalla on muna. Kumpi tuli ulos, muni vai mana? No muna! Koska se on muna. Se muna, joka on okay, hänellä. No, muna! Älä ala! Oot ihan... Hei, come on! Come on! Nyt lähetään ja peli alkaa. No niin. Ei ole vaikka loppu. No niin, Pihla! Pihla! Justiin. Ota pallo. Vähän pallo. Älä
vuki on! Ja nyt kolmas. Sun vuki on! Niin, meidän pitää löytää Afrikasta. Niin koko, koska mä tiedän, että se on täällä. Oh, ei ollutkaan. Mä katson, missä se on, koska mä voin. Ei. Tossa oli kyllä hyvä juttu, mutta ei ollut. Mä menen. Ei se ollut tossa. Ei ollut tossakaan. Missä se on? Oi, tossa oli kyllä hyvä juttu. Menkää tohon! Älkää menkö tohon, siinä on rosma. Mä näin. Jelina paljastu. Entä tässä? Ei sanon vaan se. Oh my god! Näin jo! Se oli timantti. Ei ainakaan. Oh my god! Tää on ihan pakko säästää. Älkää menkö tähän. Tässä on rosma. Ei, kun siinä on rosvo! Älä katoo! Ei saa kattoa pelin tyypät, jotka pelaa. Tyypit kaikki. Joku sä otan tuon pois sitten. Älä tyngi sitä. Tyypit. No niin, saanko näyttää yhden jutun tubelle? Joo. Kaikki suomalaiset ja vaikka ruotsalaiset kannattaa ladata toi 112 Suomi-sovellus. Tuo tuossa. Kannattaa. Tuo kannattaa ladata. Saa ilmaisella soittaa poliisiin. Tai ihan minne nyt huvittaa. Niin silleen. Ja edespäin tompaa bla bla. Ja eteenpäin tomppa ja kakka. Kakka mies. Tomppa ja kakka. Tiesittekö kuka mä oikeesti oon? Saa kertoa oman nimen. Okei. Okay. Mä olen oikeesti. Ootapa hetkinen. Tää ei ikinä muista omaa nimeä. Okei. Darsalam. No niin, aloitetaan taas, jatketaan. Älä näkeile sitä nukkea. Mä oon oikeesti Roponen. Okei, toi oli lol. Joo, me siis pelataan oikeasti ton Röpöhen kanssa. Eiku Roponen. Tässä lukkee Roponen. Niin. Okei, tässä mun videossa lukkee Roponen ja tässä mun nimi. Kuule makaroni! Mitä katsoa tänne, oliks tää se? Ei ollut. Okei. Oliks tää se? Aa, täällä oli se. Kantti mennä tähän. Täällä oikeesti on se Afrikan tähti. Älä katoo! Siellä on se Afrikan tähti. Huijat. Eiku oikeesti siellä on. Mä näytän vaikka kameralle tätä. Niinpä. Rasva. Ei ollu. Mä näin. Näin. Jota mua noin. Ootas, pitää katsoa. Miks? En vaan pelaa. No sitten mä voitin, kun sä luovutit. Jeee! Voittaja on! Herra Ruponen! Ja arva mikä siellä oli? Täällä oli tämmönen. Ja arva missä se ja oli? Ja nyt voiton kunniaksi laitetaan mun videot soimaan. Eiku Röpösen biisi, se Röpösen peli. Laita Röpösen peli! Se on paras. Eiku laita Röpösen peli! Mikä peli? Röpösen peli! Aina pääritään tilanteeseen. Ei mulla oo mitään pelejä. Eiku Röpösen YouTube-video, se on sen biisi. Minun video olla tässä. Okei, mä näytän sen. Tubelle. Oi. Joo.
No. Mä tiedän, mä teen sen mun aikajutun. Otetaan ruohonpala pois. Roposen peli. Se on biisi. Roposen peli. Tässä. No niin! No niin, ja nyt lähtee. No niin. Oikeesti Repynä on paras! Kiitti! Mä rakastan sua Repynänä. Sä oot maailman paras tyyppä. Sä oot oikeesti paras Repynä, jos katot tätä videota. Aina päädytään tilanteeseen, mitä mä oikeesti haluaa. Haluaa lentää tulevaa Ronin kaa. Näytä sitä kameraa. Hän tanssii. Joo, tässä mun videos oli näitä mitä pelit. Se oli just tää, mitä me nyt pelataan. Roposen peli. Tää on Roposen peli. Tää on Roposen peli ja sen on. No niin. Kiitos kun seitsemän videoja, oli kiva, heippa.